No niin, te sanoisitte tässä moi. Pieni hetki itsekseni oloa tässä luokassa. Muut meni syömään. Mä oon kaappikossaan tänään Konohanin ja mulla on niinku sikamaru ollut tänään niinku semmonen, miten se nyt sanotaan, otin niinku mallia, mutta mulla on aika pitkät hiukset ja ne ei pysy tietenkään pystyssä, koska en laittanut yhtään mitään aineita ja tämmösen pituuteen tarvis tosi paljon. Ja sit mulla on tietenkin tää mun, no siis mä ompelin tän liivin joskus vuonna nakkia pottu. Ai että kun ei käsi yllä. No niin, no mut kuitenkin. Eli käytännössä Naruto Shippudenin sikamaru, mutta kaappikossina ihan täysin. Ja en tiedä, mulla on tänään ollut semmonen kunnon Naruto-päivä. Tai oikeastaan tässä nyt on 3 viikkoa ollut vähän tämmöstä Naruto- ja Naruto-fiilistä. Ja mä katsoin viikossa Naruton. 220 jaksoa Naruto viikossa. Ja heti perään mä aloitin Shippudenin. Ja mä oon kattonut nytten, olisiko 5 päivää nytten tätä Shippudenia. Ja mä oon jaksossa 133 ehkä. Et kaikenlaista. Ja mä oon hullu, kun mä aloitin, mutta mä päätin, että mä katon, koska mä en muuten saa katsoa Porutoa tai Rock Leen sitä spin-offia. Et silleen. Ja mä oon myös miettinyt, että aloittaisi jotain muuta kuin Narutoa.